Moi ja tervetuloa taas Byyrin Veikkausliiga-magasiiniin. Tällä kertaa tää on tämmönen ykkösmagasiini. Paikalla Antti, terve. Moro moro. IFK on mies true and true. Ja vähän jutellaan siitä, että mitä IFKlle kuuluu. Ja sitten jutellaan vähän tosta tuleva torstain klubi 04 vastaan Helsingin IFK-pelistä. Ja tätä kuvataan nyt maanantaina. Ja eilen sunnuntaina niin ei mennyt ihan niin kuin nappiin toi Helsingin IFK-Kajaani-peli. Joo, ei mun tekisi ihan mieli sanoa, että puhutaan vaan siitä matsista, että nyt menneet, mutta joo, ei. Mä en ollut paikalla, mä katsoin sen sitten playbackinä myöhemmin, kun mä pääsin kotiin. Kiesin kaikki kavereet spoilaamasta ja katsoin, että junnattiin ja yksi. Mä ajattelin, että ei, taas kun sieltä tulee tasuri, mutta ei hätää. 94 minuuttia, että Tuomas Mustonen laittaa pallon reppu ja se on niin kuin siinä. Lukko aukastui ja nyt valssataan voittaa. Mutta pelissä oli vielä vähän enemmän lisäaikaa. Joo, ei sitten laitettiin vielä pallo omaa häkkiä ja tehtiin sarjasta kiinnostavaa. Että, niin, jos EIF nyt nousee liigaan, niin onneksi olkoon vaan. Tämä on meidän piikkiä sitten tällä kertaa. Mutta siis joo, eli tällä hetkellä suunnilleen kaksi kierrosta pelattu. 18 ottelua, 17-18 ottelua. Ottelu pelattu ykkösessä ja EIF johtaa sarjaa. Ajatuksia vähän, että miten Tammisaari Idrottsföreningen kärjessä? Joo, en, siis mä muistan, että me tehtiin Kaljouden alkuun sitä ennakkoa ja listattiin niitä joukkoja, jos mä mietin, että laittaa EIF kolmoseksi. Niillä on nyt kuitenkin, nyt on paljon liittää huhuja ja muita, mutta ei, että mä laitan 6-7 tilaa, että se on ihan riittävä yllätys. Ne säilyy ykkösessä ylipäätään, niin sitten ne on niin kuin yllättäjiä. Ei voi kuin ihmetellä, että Siellä on mun mielestä niin kuin mitään supertähtiä kuitenkaan joukkueessa. Valmentaja ilmeisesti hyvä ja joukkue pelaa yhteen. Yksi hävitty matsi, se on ihan käsittämätöntä. Se on aika hyvä, koska EIFillä on siis 18 pelattu ottelua, 9 voittoa, 8 tasuria ja 1 tappio ja 35 pistettä. Ja sitten kakkosen tällä hetkellä Helsingin IFK, 17 peliä pelattu, 8 voittoa, 6 tasuria ja 3 tappioa. Tämä piti olla se vuosi, milloin IFK piti vain käydä tekemään pomppu tuolla ykkösessä ja olla takaisin liigaan. Totta kai tässä on vielä yksi kierros jäljellä, mutta mitä IFK kannattaa keskuudessa tällä hetkellä jutellaan? Ei, siis kyllä se pitkään näytti siltä. Et se oli ihan semmoista pallottelua ja Nanna heitti hienoja maaleja ja muuta. Mutta musta tuntuu, että kaikki on vähän niin kuin shokissa nyt. Et nyt meillä on semmoinen pitkä kausi. Kuntopuntari näyttää ihan hirveältä. Tasureita, häviöitä ja jotain niin kuin, se rupesi vähän menemään tuosta ikään kuin alkukauden lopusta, tuosta kierroksien välissä, että me mentiin johtoasemaan ja sitten tiesit, että se tasuri tulee sieltä, tasoitus tulee sieltä ja sitten vaan toivottiin, että kammetaan senkin jälkeen vielä. Että se on rentous hävinnyt, peli jotenkin tökkii. Kyllä me nyt maaleja tehdään edelleen, me ei vaan voiteta pelejä jostain syystä. Joo, se on tietysti jalkapallon suola, jos haluaa päästä ylös. Sitten mitä sitten ykkösen muuten tavallaan ajatuksia? Okei, no EIF on varmasti yllättänyt kaikki, mutta sitten KPV, Haka, AC Oulu ja sitten Helsingin IFK, kaikki on 3 pisteen sisällä. Joo. On pelejä jo vähän eri määrä, mutta silti 3 pisteen sisällä. Joo, kyllä sarja on äärimmäisen tiukka. Ja kyllä mä leikittelen ajatuksella, että Hakakin sieltä nousisi vielä ihan kärkitaisteluun mukaan. Ne on tosi sympaattinen porukka. Ja eikä siinä, että kyllä KPVkin voi taas vetää jonkun valttikortin hatustaan, että jos on vaikka vaihtaisi coachia tai jotain muuta loppuun. Että kyllä sekin on semmoinen materiaali, että sillä pystyy voittamaan minkä tahansa jengi tuosta sarjasta. Mutta niin. No, palataan vähän Helsingin IFK. Millainen fiilis siellä, mitä kannattajat juttelee tälle? Mitä asioita siellä pitäisi korjata? Siinä on se, että esimerkiksi nyt viime pelissä, kun tehtiin se 2-1 maali lisäajalla. Meillä on vielä yksi vaihto käyttämättä. Joo. Kankkunen, miksi sitä vaihdan Lahdenmäkeä kentälle? Miksi sitä vaihdan vaikka yhtä hyökkääjää pois? Et se tuntuu, että se vähän lamaantuu. Et mä en tiedä, onko siellä nyt semmoinen, toki kun vertaa Muuriseen, että ei voi hirveästi Kankkusta syyttää, mutta siinäkin on se, että onko Esa Terävä enää avauksen pelaaja? Onko se pelaaja, joka pelaa 90 minuuttia? Ei välttämättä. Jugi ei näkynyt kentällä pitkään aikaa. Nämä rupeaa nämä vanhat legendat pikkuhiljaa hiipumaan ja niiden pitäisi ehkä antaa hiipua pois. Niin. Meillä on niin kovia uusia junnoja tulossa, meillä on niin kovia niin kuin kavereita siellä, Jyry, Nando, Mosse ja kaikki tämmöisiä tyyppejä. Ehkä se on Eskin aika siirtyy rotaatiopelaajaksi. No, mitä sitten, jos miettii, niin ketkä pelaajat, okei, sä puhuit tuosta vanhasta kaarista, mutta mennään ihan nimien kautta. Ketkä pelaajat ei ole pelannut sillä tasolla, missä pitää olla? No, niin pahat kun se tuntuukin, niin siis
No, että Eski esimerkiksi, niin että Esa Terävä, niin silloin pari väläytystä, se on muutama hieltosyötä tehnyt, mutta sitten se rupeaa vähän jäämään jälkeen. Että Jugi on ollut semmoinen pelaaja, että se on vaihdettu niin kuin kentällä silloin, kun tuota, niin ollaan oltu niin voittoasemassa vähän rauhoittamaan peliä. 60-70 minsaa, sitten tulee 80 vahvalla. Sitten se on paha sanoa, että no, Kotkaa vastaan, niin Kollar oli vähän liian lyhyt kahteen maaliin. Tietysti niin voiko miestä syyttää siitä, mutta niin, just se aika vaikea, että jos niin silloin olisi niin kuin, tavallaan Kollarin taidot, mutta psykon kroppa, niin sitten meillä olisi loistava maalivahti. Nyt meillä on kaksi maalivahti, jolla on vähän vajaa taitoa. Ja sitten, että ikuinen murheenkryyni nämä Tomi Maano ja niin kuin avaukset. Että psyko ei vaan osaa pelata jalalla. Joo. Se jalalla pelaaminen, niin kuin, tavallaan kun puhutaan veskoista tällä hetkellä, niin jalalla pelaaminen on nyt niin trendiä, niin pinnalla kaikissa liigoissa, MMS-kavoissa kaikissa ja tota, niin, ilmeisesti myös ykkösessä. Joo, sanotaan, että Kollar on hyvä pelaa jalalla ja niin kuin, että se näyttää ihan kivalta, mutta joka käytöksessä psyko saa sen pallon sinne ja sitten lähtee pitkään vetämään, niin sä tiedät, että se menee laidasta yli tai se menee nostetaan pelaajalle. Se on hyvä veskari, se torjuu läpi ja se on niin kuin tosi taitava niin kuin reaktiomaalivahti, mutta se on ihan hirveä, että katsoa, kun se potkii sitä palloa. No, tota, niin, sitten jos puhutaan pelaajistosta, niin kun tämän pelaajisto rauhaan, niin mikä siinä pelissä ei ole sitten toiminut? Sä sanoit sitä, että tavallaan että Tema ei ole tehnyt niitä vaihtoja tarpeeksi tai jotain tällaista, mutta taktisesti, kyllähän siinä nyt jotain niin kuin siinä pelin sisällä, mikä ei toimi. On, no sanotaan se, että mun mielestä tuntuu, että jotenkin siitä, me ei päästä siitä niin kuin keskikentän ihan ylimmästä osasta sinne hyökkäyspäätöön, että se transistio niin kuin ei toimi siitä. Niin, että sen viimeiselle neljäkselle meneminen on oh, niinku se on, vaikeaa. Se on vaikeaa, että musta tuntuu, että ne maalit, mitä me tehdään, niin tulee melkein säkällä. Ne näyttää semmoista melkein säkämaalia, että jokainen. Niitä tulee niinku ihan mukava määrä, meillä on ihan liigan parhaat, niinku ykkösdivarin parhaat hyökkäyksiä. Mut jotenkin semmoinen, se jää junnaamaan siihen. Ja sitten me pyöritellään sitä tosi paljon, me vatvotaan siinä kulmista. Mä en tiedä, onko siinä haettu jotain tämmöistä tiki-taka-meininkiä, että mennään se sentti kerrallaan eteenpäin. Mutta se näyttää jotenkin hyökkäyspäässä aina tosi turhauttavalta. Joo. No sitten tosissaan torstaina niin tulee Klubi 04. Ja Klubi 04 on ollut tänä vuonna lähestulkoon pisteautomaatti niin kuin jokaiselle joukkueelle. Että on sarja viimeinen, 12 pistettä. Ja käytännössä IFK pitäisi harjaa niin kuin luttua lattiaa, mutta esimerkiksi viime tämmöinen samanlainen derby, niin ei se ihan silleen kuitenkaan mennyt, että mitä odotuksia tulee pelikohtaan? Joo, niin no nyt tuppaa vähän jännittää jo. Sanotaan se, että kyllähän niin kuin AC Kajaanikin pitäisi olla meille pisteautomaatti, niin kyllä realistisesti sanottuna, että kyllä kunnia heille, mutta 38 päästettyä maali ei kerro niin kuin hyvästä puolustuksesta. Mutta niin kuin Klubi 04 on se, että joo, et eihän se niinku kausi ole heidän osaltaan niinku sarjataulukossa näyttänyt hyvältä, mutta mitä mä oon nyt seurannut niinku heidän peliänsä ja muuta, niin usein se on se, että ne pelaa rohkeat jalkapalloa, selkeästi joo kehitetään pelaajia, ne on niinku isolla sydämellä mukana siinä, kaikki kunnia siitä heille. Mutta jotenkin se vähän lopahtaa loppuun. Et mun mielestä kävi meitä vastaan, että et se on se vika 20 minuuttia, että vähän loppuu usko ja henki ja semmoinen niinku kokemuksella niinku pelaaminen. Joo, mutta on siellä niinku supertaitavia yksilöitä. Vikkeli jätki ja se on niinku kiva ollut siis, mitä pari kolme klubi 04 sen peliä mä oon nähnyt, niin sieltä just tulee semmosia fiilistelyjätkiä, jotka pelaa niinku sanoit suuren sydämellä ja on tosi nopeita ja taitavia jätkiä. Ja ne vois olla ihan niinku hyväksi jopa niinku mun mielestä klubi ykkös miehistöön tällä hetkellä, joo, osa niistä kun katsoo klubin peliä, joka on ihan, niin kuin, ihan joo, suossa tällä hetkellä. Niistä, mutta iso osahan niistä laitettukin sinne. Että niin. Musta tuntuu, että siellä on ollut hirveästi niitä edustusjoukkoja, niin kuin ruljassa siitä on pelaajarotaatioon mun kanssa. Että sieltähän on nostettu sitten Klubi 04:sta. Kyllä. Ne näyttää, näin mä nyt sanon, että valmiit, että on tuohon niin kuin klubin ja Klubi 04:n taso. On totta kai. Tosi, niin kuin, tosi suuri ero, mutta sekin, että miten paljon sieltä on jengiä pelannut edustusjoukkueessa, niin kyllä se kertoo niin kuin et ei Klubi 04 mikään niinku turha pelaa hautomolla. No, mutta sitten tuohon tulevaan peliin. Ketä sä haluaisit nähdä kentällä? Ihan kannalta tulee mieleen Jyri ja Nando. Ne on ihan mun kaksi lepparipelaa tältä kaudelta. Joo. Lahdenmäki on loistava puolustaja. Anberi tekee mun mielestä, se on hieno nähdä pelaamassa junnuja vastaan, koska se on niin pelottava kaveri, niin kuin, että se tulee kovaa ja menee. Lähinnä, että musta tuntuu, että meidän joukkue pitää kasata niin kuin todella aggressiiviseksi ja raastavaksi. Että sillä, niin kuin, että mä puhuin ennen kauden alkua, että kun pelataan Klubi 04:sta vastaan, niin siellä meidän pitää vaan niin kuin potkia Suomen tulevat junnupelaajat niin kuin suohon käytännössä, että pilataan seuraava sukupolvi. Mutta niin kuin, että isoja kavereita, isoja jätkiä. Ja sitten mä muistan, että esimerkiksi tämä Kevin Kouassivi Benissan, joka on ehkä tämmöinen klubin niin kuin tähtipelaaja siellä, kyllä, niin tavallaan sekin saatiin järjestetty, että se kävi aika kuumana niin kuin meitkin vastaan, että siellä on niin kuin katsomo äänekäs ja sitten kyllä sitten Anberi on potkimassa sua nilkoille, Beckman potkimassa sua säärille, niin se suututtaa ja että pitäisi ikään kuin iskeä just siihen niin kuin nuoruuden innostukseen ja siihen idealismiin ja niin kuin lähteä raastamaan ja taistelemaan. Isot kaverit kentällä. Joo. No, ketä muut vastustajat tulee mieleen, ketä pitää ehkä pitää vähän silmällä?
No, kovasti Venissä lisäksi tämä Roni Huhtala. Joo. Se on ollut terävässä kunnossa kyllä. Joo, varsinkin tuo Vertaisen Eetu lähti nyt ilmeisesti pelaa niin miesten edustusjoukkueen ringissä. Joo. Ja muuten kokonaan niin se on sitten päässyt niin hyökkäykset esiin, että se on todella lupaavan ollen kaveri. Sitten esimerkiksi puolustuksesta tämä Kalle Katz. Ihan in-house klubiasiantuntijakin puhuu, että siitä tulee ihan edustuksen toppari. Tosi lupaavan ollen kaveri. Joo. Ajatuksia ottelun lopputuloksesta? 3-0 IFK. Kuitenkin se löytyy se konfidenssi sieltä, vaikka lähdetään potkiin vastustajaa. On, sanotaan, että siellä on Pekka Sihvola boksissa niin, ja Tuomas Mustonen. Ja sanotaan se, että sulle ei välttämättä ole semmoista niin oikein rymistelypakkeja siellä. Että se on kuitenkin on nuoria kavereita. Kropat ei välttämättä ole samaa tasoa kuin liigassa ja muusta. Kyllä kun Sihvola, niin kuin, se on ihan elementissään siellä. Joo, siinä on kaksi jätkää, jotka mainitsit, jotka on tehnyt mun mielestä puoli maaleista. Toinen on tehnyt vissiin 8 ja toinen on 6. Muistakaa kaikki katsojat, me ollaan menossa siis torstain siihen ykkösen peliin. Sieltä tehdään sitten kannattaa haastattelut. Ja sitten meillä on muuten tämä ihan himmeä kampanja. Eli jos sulla on joku puulaakin jengi tai junnujengi, niin tehkää joku video ja lähettäkää se meille. Ja mahdollisuus sitten voittaa tämmönen ammattilaissopimus, eli missä on pelipaidat ja sitten tonni ensi kauden kassaa. Ja tietysti hölmähän mä olisin, jos mä en usuttaisi teitä myös seuraamaan meitä niin Instassa, Facebookissa, YouTubessa ja sitten meidän nettisivui ja niin edelleen. Mutta että kiitos. Kiitos paljon. Ja parempi voittakoon torstaina. No, toivotaan näin. Hyvä. Moi.